Opa! Tosi paskamahti, kun haluttiin peliä, oli paljon maalipaikkoja.
vastustaa tekee kulmasta yhden. Miten tota, välillä vähän tuntui väkinäisiltä, ettei lähtenyt ihan niinku rento peli pelaamaan. No kenttä oli kyllä aika vaikea, liukas. Se valmistettiin alkuvuonna vielä, joka oli valmistaa siihen palloa polttialalle. En tiedä, oli monta oli paikkoja voittaa, mutta ei nyt vaan. Huonompi voittaa. Miten tästä tota, niin eteenpäin seuraavaksi Lahti Akatemia, niin sinne lähdetään kisapuistoa, millä no, eväillä? Liina vähän muuttuu, makeutta punaisen. Ja ei, ja pelataan omaa peliä. Meillä on tänäkin on ollut voitto, niin kyllä se Lahdessakin. Lahtikin on ollut, niin sielläkin aikaa vähän polttelee jalkojalla, niin sieltä tulee kohdallista. Miten tolleen niin nyt on tota, niin, pari tappioa alla ja kotipeleet, niin miten tuollaisessa niin pelaa henkisesti paljon, jos seuraavaa yrittää unohtaa, että ei lähde käymään just niin kuin Lahdella käynyt tällä hetkellä, että on jäänyt se tappioputki päälle? En mä usko, että meillä on se. Meillä on ollut silti sama voittaa noin peli. Meillä on silti ihan hyvä henki joukkueessa, että ei ole mitään panikkina tulla vielä painettu. Ja meillä on silti 9 pistettä, että se ei ole vielä kausi alkanut vasta. Jep, hyvä. Näillä eteenpäin. Kiitos.